Onko Juho? Vettä välillä, että tulee kuumaa. Onko se niin, että kumpi syö on nopea? Tiedätkö nuo 2 käyrää vielä tuolla siinä? Ne on vielä santakierrosta. En aio seurata makkaran syntikilpailua. Tää oli paha. No niin, anna mennä. Juha, joku on makkaraa johossa. Lauri, mitä nyt välillä? Puolet suuhun vaan. Tukee. Ihan kuumaa. Ei tunnu missään. Että joka lajissa kun hävii Juhalle. No pakko se on koittaa. Milloin tulee jääkeikon syntikilpailu? Se on oikein niin hyvin. Aina, kun on hävi. Tiukkaa on. Juha ei muista mies. Mä täällä Juha ei muista mies. Saa varastaa. Miksi puoleen? Tätä on mulle se viikolla. Nyt se jättää tulee. Joo, voidaan iso jättää. Mitään jättää. Ja kun mulla on 8 mitään Juha jätteet. No miten? Voi jättää mitään, kun ne pitää syödä kaikille. 8 makkaraa. Tossa ei tiukkaa. Juha on varastanut 2 makkaraa postiin. Ai. Niin. Eikä tossa jo. Makee. Eikö noita pitäis nostaa lautasille? Niin, makee kato. Ei tuntee mitään. Tuo on makea väitsi. Tää on vuoren pois. No voi vuoren. Se on pakko vuoren. Ennen menee aika. Eikö Juha otettu tekniikka siihenkin? Tuo on makea väitsi ja Älä leikkaa sormi. en tiedä mitenkään. Menkää sormet. Tää liho on 5. Se on kyllä ihan hyvä. Paikalla. Heippa. Moi. Tiukkaa. Juha rupes puhuu. No se Makkaraa joo. johossa. Mikä tää yks kukee kokki? Menee vaarallisesti. Mikä tällä on mun puolella? Se ei vastaa. Niin se on makkaran tinkimillä kävelee johossa. Niin, voisiko vetää puolesta, eli kyllä. Tossa rupeaa tuntumaan mahaa. Älä Tätä on vaan maksaa. Riippuu. Kadete on kohta ilmaa. No sitä tekee näin. Mä suoria jää hammaa. Se ottaa kimppuun. Tää kohtaa jäät jälkeen. Tunnetaan Juha missään. Sä niinku uijasit silleen, että sähän pääsit muualle. Loppukeikka. Tää tuntuuko Juhalle? Kyllä tuntuu. Niin tuntuu. Hankkeella pitää sanoa ihan lopettaa. Enkä lopeta. Mä oon syyt yksi kaksi. Minä en lopeta. Se menee ohi. Vähän mennä. Näyttiin Tätä isoa ei ole tästä nostaa. Vaalasta. Nyt on mennä Juha. Putkissa häviää. Ei, me ollaan taas takaa.
Johan taas ilman. Entäs P? En tee. Ei pysty, niin vähän makkaa. Ilmaa. Oli hängissä suussa. Oli. Puskista oli huomattavasti parempi tekniikka, se kerkki mielessä sitä taukoa. Taas tulla häviä. Ei tuu, se varastus kaikki pois. Turpakin sinne mikä. Nyt on tässä kahdella haukulla, ei pahaa edes. Saat se joku. Kylmää pyssyä tulee. Nyt kahdella haukulla, Lauri. Tiukkaa. Siellä on sinappia niin paljon. Nyt menee tossa ei tiukka. Ei sillä suutaan nyt täällä. No niin, Latte. Latte. No niin, suu pitää olla ihan... Äkkiä. No niin. Puskista on 3 makkaraa poskessa. Vielä kärri. Kaikki, Lauri, kyllä sä kurkkuu. Ei puttu. Ei nyt vaan deep throatsina niin kukaan näe. Tää tehdään nyt kääntä. Kyllä se on hävinnyt. Puskilla sä näet tehdä nyt kääntä. Tunne se suuhun, säkä. Ei oo häpyy. Ei Tuo ole. ajattyy. Niin, Lauri. Puhut vielä. No ei hullut mätty. Vielä on poskessa Juhoilla ainakin yksinään. Voitteko Juho? En, tossa ei tiedä. Sillä on yksilöitä suussa. Latte, laita siellä se. Älä nyt kuorista, vaan tungi se suuhus. Tiukkaa. Ei tuolta näkyy vielä väliin. Nuoren ei voi syödä. Kiitos. Mulla meni jo. Onko suutu? Kyllä on töihin. Mate hävinnyt 2-0. Anna maha käy. Oo. Aika tiukalla. Nyt päättiin kyllä. Mulla meni jää kuore. Kyllä. Syömään. Hyvä. Ei asialla tuu taas ole. Hyvin se syö. Hyvä taistelu. No nyt 2-0 Juhoilla. No niin, pojat,